No Ambition on siitä paras kyllä, koska siinä on korkea virevate. On kummat. Tapoi yhden. Mä oon nice. On D6 nice. Sitten. Että. Mä oon E6. Pevu, me ei olla aika lähellä. Näetkö sä kirkon jossain? Oletko sä tuossa auto tuossa vieressä? Ehtäliko mä mennä ampusta? Tuossa auto jossain. Ja taas se on ton niinku ihan eri suuntaan. Eiku, me ei olla mutta tällä hetkellä vielä just siinä alueella. Kyllä se on hirveä sota. Mä ammun jonkun. Tapoinko sä sen? Joo, tapoin koko auto tuhot. Ai josko se auto? Joo, mä oon muistanut se lenti katolla. Okei, hyvä. Uhuh, toi oli aika... Highlight. Muista vaan, että... Toi oli kyllä aika highlight. Muista, että... Mä käytin first aid. Mä menin nyt katso sen loot. Mä varmaan kuolin, kun mä loot. Te ootte kylän lähellä ja sä tehdä kirjoittaa. Ei, se on tuolla. Okei, mä juoksen sinne, Pevu. Mä oon nyt... Te olitte G6, niinkö? Mä oon E6 ja Pevu on D6. Mä oon ite E6 tällä hetkellä. Joo, mä istun täällä kalliolla. Istut kalliolla. Joo. Mä näen, sit mä tuun sinne. Kato kirkolle päin, kato kirkolle. Juu, siellä. Kirkon vieressä meen. No. Näet? Joo. No. Joo. Hyvä. Mennäänkö, otetaanko riskiä, mennään kirkolle. Mä juoksen tällä hetkellä Southwest. Onks sulla asetta? Jos sulla ei oo asetta, niin käy hake. Pistoolia. No, tuuppa. Oi, tää tyyppi! Tapoin. Oi joo, nyt tulee highlight. Pikkusen sä oot tappanut muuta. Vittu te säikin. Okei, no täällä on parhaan pihan. Get wrecked! Mulla on tämmönen sininen tämmönen kypärä ja sininen body armor. Hyppykeppi. Joo. Mä kuulin kato hyppy, että niinku mieli. Niin mä nyt oon tullut. Onks sulla plated armori? Joo, ei, mulla ei minkäänlaista. Niin mä nyt en nouse tänne, mä nouse. What up, boys? What up? Siinä on maahan tommonen plated. Eikö mikäs? Onko teillä kaikilla repuut? On. Nois. Tota, onks sä varma, että sä heitit tähän jotain? Nyt. Ei, auto. Mitäköhän sitten ampuu toisia varoita? Tulee tänne päin. Se palaa. BOOM! BOOM! Nahtaa noin. Sinne levis. Käydään vielä tarkistaa, ettei kukaan hyvä. Sinne levis. Se oli auton kyyvissä. Se, niin, ei tuu luuttia, kun se räjähtää, kato. Tää. Meillä täällä on yksi asunto. Oli vähän tyhmä jätkä. Hei, joku ampuu. Joku ampuu oikealta, mutta kaukana. Joo. Lähetäänkö äänen suut... Hei, tuleeks tänne päin kutiin? Ui, tulee joo. Tulee. Joo, just sitä, että tänne ammutaan. Tänne ammutaan. Oikealta mä menen äkkiä auton taakse hiilaamaan. Tota auton ääni, mä menen sen pakuun taakse hiilaa. Tulee jännä, kun poru... Ne jotkut niinku osuu aika... Eiks ollu toi kuka meni tonne mäen taakse? Okei, sillä on auto. Joo, sillä on... Mä oon sen takana, niin älkää säikä. Ota takana sitten, niin älkää säikä. Joo, siinä. Mulla on HE ja mulla on tovi sitten valmis. Puakosta hudit. Mennäänhän vaan tänne päin, jos ei taisi olla yksin, niin vähän actionia. Sami, moro. Yksin, joo. Montako rojalle täällä on voitettu? Ajattelin, että se auto olisi syttynyt. Toiseksi tultiin aukun kanssa. Mentiin tiimiin. Sitten on vähän niinku tullut turpaa, mutta... No, kolmen tiimi. Nyt koetaan vetää tälleen kolmen tiimi. Mutta osuuttu, onks kellä... Löytti äsken toisen. Onks kellä first aid kit? Oh. No, mä käytin jo. Tässä on yksi maas. Mun alla, ai ei kun amput... Noniin, vittu! Se on... Vitun Suomi pelaaja, mä vihaan. Joku auto tuli tähän pihaan. Joo, ei oo mun auto, mä oon vielä D6. Oi vittu. Nyt! Nyt on ripan. Nyt Pevu, pitää tapahtua isoja jekkuja. Jätti oven kun tilojen, että näin näkyy, kun hän tulee siitä. Ja mitähän mä se, kun mä menen sauttiin, vaikka mun pitää mennä normaaliin. Tapoin se.
Ui jumala. Meni kyllä vittu 4 kutia siihen, mutta no, oli vörtti. Teillä on kummallakin auto. Tämä niinku... Se saiko Pepukin auto? Ehkä. Ah, okei. Okay. Ainakin sillä oli auto. Juh, sain. Mutta muuten luutu sain. Se on... Joo, mä okay, luutu se ihan. Periaatteessa, hei tuolla on toi, hei tuolla on toi yksi tie, siellä on se yksi asunto, vaan käydään vaan tsiikaa se. Hei tuolla on toinen auto, oh god. Hei se on siellä sun puolella, otapa haulikolla pari osumaa. En mä keren. Aa. Jupiter run, boy. Oli hyvä. Oli. Buusilla vaan perää. Go back in, boy. Mulla loppuu kohta kun niitä 2 ja 1. Oh, okei, okay, no niin sitten jätetään se oma usko. Toi ihan parasena lähteä jahtaa joitakin. Periaatteessa oli autolla tässä, niin tässä on kyllä... Tossa kyllä varmaan sitä räjähtynyt, jos olisi päästy vähän lähemmäksi. Mm, se kyllä alkoi savua ja... Niin. Sieltä tulee poliisiot. Savua. Ammuta. Pido. Lähdetään vaan karkuun. Täällä on se yksi hyvä luuttialue, niin... Tässä taas krässää se auto. Niin muuten taisikin. Haluatko haetaan se tyyppi? Mulla on periaatteessa ämmy siinä, mä kyllä pystyn niittää sitä aika lujia. Tuolla menee pelaaja. Tuossa menee pelaaja. One shot tässä, mut voi! Otahan vaan auto ja jatka vaan pelaaja. Mä jatkan vaan. Joo, jatka vaan pelaaja. Oi perse. Yksi joku selviytyy tällä vittu haulikossa yksi vai kaksi panosta. Ai peräs. Noi nyt se pysähtyi sen alueen, nyt sulla ei mitään kiirettä. Sulla tuli toi... Oo, ja tää vetää katolleen tää auto. Ei! Apu! Vittu se veti katolleen se auto. No niin, nyt pitää vaan... Lähet vaan nyt juokko sun... Niin, suoraan noin. No niin, nyt se räjähti se auto. Tai en kuole. Mulla on enää kaksi panosta. Kuolin. Yllätys, että siellä oli M4 tai jonkun tommosen kanssa joku. Kato, mä osuin sitä spliidasta. Nyt mä oon tippumassa. Ai G, siis onko se, että sä oot G6? Löysin poliisiauto. Oi. Yes. Pääsinkö mä karkku? Jo ennen kuin peli edes alkoi, niin tuolla päätettiin joku tuosta siirtämisestä. Taivaa taas. Joo, niin, mä oon G8, mä oon autossa. G8, näkyy hentäkö tulla G6 se? Minne suunta mä lähden? Onko sä oot siis G8? Joo. Niin, ootpa sä lähdet ylös. Niin mä jos sä lähdet ylöspäin, eli norttiin, niin sä pääset sitten pienemmälle luvulle. Okei, 8 ja sitten... Pemu vetää vähän erikoista settiä tuolla poliisiautolla. Kohta voi olla katollaan, kun mä oon paras kuski. EU. Täydellistä. Tuli tähän jää, johonkin tähän jäähän.